Jarkkojen tähän. Toisaalta 3.52.18 on tällä hetkellä kauden kotimainen kärki, mutta ei pääse kirjata tämän juoksun jälkeen jälleen uusiin lukemiin. Jyväskylän kenttäurheilijat ulkoradalla aloittaa hyvin. Samoin toinen äsken videotaalla näpynyt Niko Falkkerin Cecilia Longnampa sisäradalla. Elisa ensimmäisenä täällä etusuoralla. Jyväskylältä lähtee seuraavalle osuudelle Minna Lau. Turun Urheiluliitto ja Iko Falkker myös hyvissä asemissa neljäntenä tässä vaiheessa Noora-Markku Nomsa. Falkker vaihtoi kakkosena, sitten Noora-Markku Turku ja Espo Iina. Takasuoralla riennetään sisäradalle. Minna Lau kannatetaan mennään. Kakkosena Iko Falkker ja Kaari Sturbakka. Minna Laukka etu suorallaan. Seuraavana Jyväskylältä lähtee Emma Koistinen. Kakkosena Iko Falkker, lähtee Heidi Eriksson. Kolmantena Turun Urheiluliitto, lähtee Amanda Virtanen. Tätä vesi ja peltopiiri. HKV neljäntenä Rauha Puhman lähtee. Ja sen perään Niskudenmaan yleisurheilu. Nyt viestiä vie Villan kello. Jyväskylä melko selvässä karussa, Iko Falkker kakkosena. Kolmannesta sijasta sen sijaan käydään tiukkaa taistelua. Siellä sijoitukset vaihtuvat koko ajan. Jyväskylän Emma Koistinen on kohta kierroksensa tehnyt ja ankkurina lähtee Maria Valtanen. Iko Falkker on kakkosena, mutta takaa tullaan hurjasti. Iko Falkker Heidi Eriksson tuo kapulaa. Ja Jerita Eriksson lähtee. HKV on noussut kolmanneksi. Ja ankkuri osuudelle Amira Chokkai. Mutta tänne osuudelle kolmantena tässä vaiheessa Niskanen yleisurheilu ja Turku ilmautuu siihen kantaan. Viimeisenä HKV. Sitten Espo Ihe ja Noora-Markku Nomsa. Loppusuoralle Jyväskylän kenttäurheilijat hallitsi tätä viestiä, miten tahtoi. Jyväskylän kenttäurheilija taisti 4x400 metrin Suomen mestaruuteen. Muista mitaleista sen sijaan käydään tiukkaa taistelua. Keskudemaan yleisurheilu Iko Falkken taistelevat hopeamitalista. Hopea lähtee Keski-Uudellemaalle Iko Falkken bronssia. 3.46.94 on epävirallinen voittoaika.